No niin, hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa ollaan uuden vaatevideon parissa. En mä oikein tiedä, että miten mä edes voisin sanoa. Käytiin tosiaan Helsingissä ja tänään puhutaan semmosesta kuin Adidas X Babe collabista. Se droppasi tossa, oliko se nyt ensimmäinen päivä, en muista. Taisi olla ensimmäinen päivä. Ja sieltä tuli ihan törkeän makeet Ultra Boostit ja sieltä tuli ihan törkeän makee huppari. Sinne tuli aika paljon kaikkea, mä en muista mitä, mutta siis aika lailla koko kokonaisuus niin kuin tuli. Mutta meikäläinen kävi hakeen sen hupparin, ne Ultra Boostit. Ne Ultra Boostit on oikeesti ihan sairaan makeet. Se on just... No, mä näytän teille kohta. Otetaan ensimmäisen tää huppari. Adidas X Babyn normi, tämmönen Shark Chip huppari, niinkö niitä sanotaan, en mä tiedä. Mutta tässä on tämmönen niinku, kun tää laittaa, tää saa ihan kokonaan tälleen kiinni. Ja tässä on tää perus Babyn tää kuvio, mikä tässä hupussa on. Ja tää on ensimmäinen mun Babyn huppari, mikä mulla on, koska mä sain tän retaililla. Okei, tässä oli aika korkea retaili, niinku mitä vertaa Adidaksen muuhun ja muihin näihin, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Tää on tosi outoa laatua niinku hupparista. Tää on tämmöstä niinku tosi liukasta. Tää on vähän tämmöstä niinku treenikamaa, mutta toisaalta nää on niinku football yhteistyöjuttuja tai jotain. Mutta siis oikeesti tää Babyn huppari on aivan törkeän makee. Ja sit tässä on vielä tää Babyn logo tässä. Ja sit se oli vielä tässä, joo. Mut siis tää kamoväri oikeesti on ihan törkeän makee. Ja muutenkin tää huppari. Tää on tosi ohkanen kyllä, mutta ei se kyllä haittaa. Ja sitten päästään näihin Ultra Boosteihin. Ja oikeesti mun mielestä nää on niinku ehkä hienommat Ultra Boostit mitä on. Tai mitä mä oon ainakaan ite nähnyt. Nää Ultra Boostit on oikeesti ihan törkeän makeet. Siis Camo Ultra Boostit. Ja tässä on tehty hyvin silleen, että tää boostiosuus, kun tää on yleensä valkoinen, niin tää on vedetty mustaksi. Ja tää on oikeesti tosi hyvä juttu. Just sen takia, koska boosti, kun se menee likaseksi, niin sä et saa sitä millään puhtaaksi oikeesti. Tyli maalaamalla saat joo, mutta se on sit aina oma räpellys, kun sä rupeat sitä vääntämään, mutta siis oikeesti, nää on ihan törkeen makeet Ultra Boostit siis oikeesti. Meikäläinen ajatteli, että mä säästän näitä DS-nä ainakin jonkun aikaa ja laitan nää varmaan lantrekeille sitten ekan kerran päälle, eli noin about kuukauden päästä. Tuolla on tällä hetkellä niin paskat kelit, että en mä oikein viitti kyllä kävellä näillä, mutta hienoja yksityiskohtia. Esimerkiksi just tässä on toi Babyn tommonen logo ja sitten esimerkiksi nämä kengän pohjallisetkin. Kamot ja täälläkin on toi Babyn logo tossa. Ja siis niinku nää on oikeesti ihan törkeen siistin näköiset Ultra Boostit. Tietty kreppi kannattaa laittaa aina kengien päälle. Mulla noit krepin juttuja on tällä hetkellä aika vähän, täytyy käydä varmaan jossain kohti ostamassa, mutta mä laitan mun kaikki uusiin kenkiin aina ensimmäisenä krepit päälle, niin ei meni helposti paskaseksi. Tai jos menee paskaseksi, niin saa ainakin helpommin pussattua ne. Niin ei ole niin katastrofallinen. Mutta joo, eiköhän tää video ala oleen tässä. Kertokaa ihmeessä hei kommenteissa mielipide tästä Adidaksen X Babyn Camo. En mä nyt tiedä millä nimellä tää pitäisi. Onko tää nyt se football joku, en tiedä. Mutta kuitenkin kertokaa ihmeessä mielipide, että mitä mieltä olette tästä hupparista ja niinku muistakin Babyn, mitkä nyt droppas. Mutta ei mulla oikein mitään muuta. Se on ensi videoon. Moro!